No niin, tästä alkaa mun ehkä elämäni rankimmat 20 päivää. Mä oon päättänyt Sans Smoothie Barin kanssa tehdä tällaisen mehupaasto-kokeilun. Eli 20 päivää juodaan vaan pelkkää mehua, vihermehua ja hedelmämehua ja muuta. Aika täydellistä. No niin, nyt on mehut haettu tälle päivälle. Ajattelin mennä nyt vielä salille reenaan, kun vielä on energiaa, tai yritän ainakin niin, että pystyisin elämään ihan normaalia elämää, eli treenata joka päivä ainakin niin pitkään kun energiaa riittää. Mutta tänään on ainakin vielä ihan hyvä fiilis, nyt on muutama päivä syöty varastoon, niin en usko, että tässä ekassa päivässä vielä mitään hirveitä pahoinvointikohtauksia tulee, mutta 3. päivän kohdalla mä luulen, että rupeaa olemaan vähän nihkeempi fiilis. Mutta nyt innolla vaan eteenpäin. Normaalisti tähän aikaan päivästä mä olisin juonut jo 5 kuppia kahvia. Ja nyt alkaa tulla semmonen fiilis, että tää mehu ei maistu enää niin hyvälle, kun sais vaan kahvia. Mutta ollaan jo voiton puolella ensimmäisestä päivästä. Kello alkaa olla 6, päivällinen on nautittu. Vielä olisi iltapalapullo jäljellä. Mut voi kun sais kahvia. Oikein hyvää huomenta. Ensimmäisestä päivästä selvittyy kunnialla läpi. Meillä ei oikeastaan vielä ollut ihan hirveä nälkä. Ehkä eniten niinku se kahvi oli ongelma, kun aamulla teki mieli kahvia, iltapäivällä teki mieli kahvia, illalla teki mieli kahvia. Että muuten meni ihan hyvin. Nyt tästä lähden ensimmäiselle aamureippailulle. Katsotaan miten juoksu kulkee, toivottavasti vielä ihan hyvin. Eilen tuli ulkoiltua tosi paljon, oli onneksi ihan lämmin päivä, kiva päivä, niin ei tullut sellaisia tylsiä hetkiä kotona, että voi vois vaan syödä. Mutta eilen ainakin niin mehut riitti vielä ravinnoksi. Tänä aamuna ei ole vielä mitenkään paha olo. Mutta katsotaan sitten, miten se tästä kehittyy. Nyt alkaa olemaan niinku todella hirveä päänsärky. Kello on 1. 2. päivä elokuuta, eli noin 1,5 vuorokautta paastoa takana. Kävin tuossa tunnin vähän ulkoilee ja kiertelee vähän kirppiksiä ja iski ihan hirveä heidän, oli pakko tulla himaa vähän pötköttää. Ei oo niinku nälkä, mut pää on semmonen sumea. Niinku silmiä särkee ja on semmonen tosi inhottava fiilis. Toivottavasti tää ohi menevä, että ei kestä koko päivää. Jos jois vaikka toisen pullon mehua. Tällaisina hetkinä mä todella mietin, että mitä vittua mä teen. Kaverit tekee tässä avokadopastaa, mä tuoksuttelen täällä parmesaanin tuoksua. On ihan jäätävä nälkä. Mua palelee. Mua sattuu päähän. Mua särkee vähän joka lihasta. Mut jos yhden paastodokkarin tähän väliin, niin jos se nostaisi vähän motivaatiota. Huomenta. 3. päivän aamu. Tää on 3. elokuuta ja olo on mitä mainioin. Mulla oli eilen tosiaan ihan jäätävä päänsärky koko sen iltapäivä ja mä menin 7 illalla nukkumaan. Kello on 9, eli tuli nukuttua semmonen
13 tunnin yöunet. Ja on ihan jees. Pääasia, että aika menee nopeasti ja olo paranee, joten mieluummin aina nukkuu sen ajan, kun on valveilla ja kärsii. On kävelemässä tässä salille ja kaikista hirveintä tässä touhussa on se kävellä näiden kaikkien kahviloiden ohi ja tuntee se ihana kahvin tuoksu. Kattokaa. Voiko se olisi kahvia? Olo on tänään yllättävän hyvä verrattuna eiliseen. Mulla oli eilen se ihan sairas päänsärky, mutta tänään ei ole mitään. Ja tästä tuli ehdottomasti mun lempijuoma. Tää on niin hyvää, että mä voisin vaikka elää tällä. Tai itse asiassa vähän elän tällä. Mut onneksi on kesä. Ihana sää. Voi vaan hengailla ja ottaa aurinkoa, niin eihän tässä mitään hätää vielä. Onneksi ei ole talvi. Mä oon nyt 3 päivää kartellut paikkoja, missä on ruokaa, ruoan hajua ja kaikkea. Tänään mulla oli ehkä niin hyvä olo, että uskaltauduin ravintolaan. Joo, en mä tollaista syö muutenkaan, mutta täällä tuoksuu ruoka. Koko ajan on vähän semmonen, että vois kureskella jotain. Mut mä oon tässä juonut vihreätä teetä. Ei toi hampurilaista ei mun tee mieli, mutta jos jotain sais niinku sellaista pureskeltavaa ruokaa, niin se olisi ihan kiva. Ja lämmintä, mun koko ajan kauhean kylmä. Tuo ulkona on ihan kauhean kylmä. Se on jännä, miten nykyään kaikki sosiaaliset kontaktit liittyy ruokaan tai juomaan. Ja nyt kun ei syö, eikä siis juo edes kahvia, niin joutuu vähän niinku välttelemään sosiaalisia tilanteita, että ei voi mennä minnekään, joutuu olemaan kotona. Tai sit joutuu vaan tässä vieressä kuolaamaan, kun toiset syö. Tosi raskasta. Huomenta. 4. päivä aamu. Eilinen meni yllättävän hyvin. Ei ollut mitään oloja. No vähän nyt nälkä. Mutta ei kuitenkaan semmonen kiljuva nälkä, ettei niinku olisi pystynyt olemaan. Ja nukuttu taas on 10 tuntia, että jos jotain hyvää tässä paastossa, niin unta ainakin riittää. Ja olisi riittänyt vähän pidempäänkin, mutta piti lähteä. Ja ei ollut eilen pääkipeä, mikä oli ihme, että jos tän 1 päivän niinku inhottavuudella, päänsäryllä, pahalla ololla on ohi, niin todella helpolla pääsen. Et kyllä sitä makaa niinku vetää, että mä oon ollut kasvissyöjä jo 15 vuotta, en oo syönyt lihaa. Ennen paastoahan ei saisi syödä viikkoon ainakaan punaista lihaa, se helpottaa sitä paastoamista. Ja viimeisen kuukauden niin on ollut ihan vege-ruokavaliolla. Ihan muutaman kerran syönyt jotain juustoa, mutta suurimman osa on ollut ihan täysin vegaanina. Ja se varmastikin auttaa tätä paaston alkua. Ja ainoa toi kahviviekkari, se on paha. Täällä nytkin tuoksuu kahvi ulkona. Mutta hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Hyvin jaksaa. Tänään taas siis kuku, mä oon 15 minuuttia ollut salilla ja mä oon aivan hiestä märkää, että nyt tapahtuu kyllä jotain puhdistautumista, koska ei tää salilla oikeesti ole näin kuuma. Enkä mä oon tehnyt vasta 3 liikettä ja mä oon aivan litimärkä.
olipa hikinen reeni. Täytyy kyllä sanoa, että jotain lähti liikkeelle, koska mä oon aivan hiest märkä, ihan perustreeni, mutta 15 minuutin jälkeen niin ihan kaikki vaatteet litimärät. Eli tällä liikunnalla todellakin on merkitystä, että sitä käy vähän jumppailemaan, niin saa sitä kuonaa ja paskaa pihalle sieltä kropasta. Hyvä setti. Tää on taas tämmönen, en nyt sanois, jotenkin masokistinen luonne ilmeisesti, koska tulin katsomaan, kun kaveri syö ja juo kahvia. Ihana aurinkoinen terassikeli. Mitä mulla on? Sipuli, tomaatti, paprika, chili, sitruuna, kurkku, mehua. No, onneksi tää on ihan sairaan hyvää, koska muuten voisi tulla itku. Aamu 5. Tästä tulee vaikea päivä. Mulla oli nukkumaan mennessä jo vähän sellainen olo, tai tosi väsynyt olo ja kroppa oli ihan semmoinen tosi väsynyt, että olisiko nuo eiliset treenit mennyt sit vähän liian kovaa tai nyt se energia tosiaan alkaa loppua, että tästä päivästä tulee vaikea. Ihan varmaan mua väsyttää nyt. Vähän semmonen heikko happi. Ei jaksa lähteä lenkille. No, tää päivä onneksi menee ihan vaan makoillessa, niin ei tarvitse tehdä mitään. Nyt kun vaan jaksas lähteä hakemaan noit aamupaloja tuolta, niin sitten ehkä päivä lähtisi paremmin käyntiin. Katsotaan, jos tää päivä tästä vähän piristys, mutta nyt ei tunnu kauhean vahvalta. Mä kuvittelin eilen, että pahin on ohi, mutta ehkä se mustakin se vararavinto joskus loppuu. Ja nyt se taitaa loppua. Katsotaan miten käy. On ihmeellistä toi kaupungilla oleminen, kun muuten menee ihan kivasti. Mutta heti kun menee kattoo, kun ihmiset syö ja juo jossain terassilla jotain ihanaa, niin tulee ihan semmoinen, että miksi mä teen tätä. Mulla on niin hirveä niinku ruoanhimo, ei ole nälkä, mutta on niinku ruoanhimo. Haluaisi pureskella ruokaa sosiaalisesti. Mutta mä toivon, että mä kohta jo pääsin siihen, kun sanotaan, että laskeutuu paastoon. Että ei niinku tarvitsisi miettiä sitä ruokaa koko ajan. Et se on niinku tässä raskainta koko ajan. Välillä on se, että no ei mulla on nälkä. Sitten koko ajan kuulostelee vähän sitä, että onko mulla nälkä vai eikö mulla on nälkä. Miksi? Sen kun olis vaan. Mut semmonen kai tää meidän nykykulttuuri on, kun kaikki pyörii ruoan ympärillä, niin No, 5. päivä menossa. Tämän päivän kun mä jo pääsen, niin 1 etappi on takana, koska 5 päivän paasto on 1 puhdistuskuuri myöskin, että ainakin jollain tapaa mun kuuri on nyt alkanut ja elimistö on puhdistunut. Joten mä kestän nämä kaikki heikotukset kyllä. Huomenta. Se olisi 6. päivä ja aika esitellä mun uusi aamukaveri. Joku varmaan tietääkin mikä tää on, eli tää on suolihuhtelupussi, mitä monet käyttää paaston tiloja helpottaakseen. Eli siinä vaiheessa kun ei enää vatsa niin toimi, niin sitten autetaan tällä vähän tyhjentää sitä suolta. Eli tää laitetaan täyteen kädenlämpöistä vettä jonnekin korkealle roikkumaan. Tää peppuu ja valutetaan sinne noin tää 2 litraa vettä ja sitten otetaan letku pois ja päästään se sitten pois se vesi sieltä suolesta. Epämiellyttävää, mutta sen jälkeen on ihan hyvä olo, kun se suoli taas tyhjenee. Joten tätä mä en kuvaa. Mutta mä lähden nyt hommiin. Aamumehut taas juotu ja mä huomaan, että mitä tässä, mitä tää nyt sanois, puhdistautumisessa, niin
tukka on koko ajan ihan sairaan rasvainen. Mä oon pessyt tän aamulla ja tää on nyt jo tämmönen, että vois mennä pesee sen uudestaan. Eli jotain kuonaa, möhnää, paskaa sieltä tulee nyt pihalle joka reiästä, mitä vaan ihokuokosissa on. Hyök. No. Mä menen nyt vähän hikoilee taas salille, että saa vähän noin maksat ja munuaisetkin töitä. Mä tähän teurastamon kirppikselle. Tää on nyt ensimmäinen päivä, kun joutuu jotain niinku toimimaan. Muutama pöytä ja ruvetaan laittaa kamoja kasaan. Kello on noin 3. Mulla on ihan hirveä nälkä. Tämä kestää 8 asti. Täällä on kaiken maailman street-ruokaa, ihanuuksia. Mulla on 1 mehupullo mukana. Tää on koettelemusten koettelemus, että mä tästä päivästä selviän, mutta katsotaan. Täällä näitä nyt rakentuu, siis tää on aivan ihana tapahtuma. Täältä saa niin hyvää ruokaa. Mikä ihania eri maalaisia fiiliksiä. Aika tämmönen hipsteri paratiisi. Ihan meikäläistä heiniä. Ihana meininki, kaikki syö, juo. Mulla köys nälkä. Ensi kuussa sitten on mun vuoro syödä. Mä oon maailman paras ystävä. Elina on maailman paras ystävä, joka toi ja kuvaa juuri itselleen samaan aikaan. Katsotaan kumpi menee eka sekaisin. Mä oon selvinnyt tästä näin hyvin, mut nyt tekee jo tiukkaa, koska kiva, että mä syön aina näin sun videoilla. No enää 15 minuuttia, sitten mä pääsen pois täältä. Kotona odottaa iltamehu. Kirppispäivästä selvitty ja voin kyllä sanoa, että nälkä on aika suhteellinen käsite. Että siellä kun oli 5 tuntia ruoantuoksussa kaikkea ihanaa tarjolla ja kaverit söi vieressä vähän väliä ja oi että. Mutta täällä odottaa minun illan viimeinen menu, eli kukkakaali, parsakaali, selleri, omena, mehua. Pidättäytyminen on sen arvosta. Siis kroppahan kestää mitä vaan, mutta enemmän tässä on kiinni kaikki siitä, että mitä sun pää kestää. Se, että kuinka sä pystyt pidättäytyä tuollaisissa sosiaalisissa tilanteissa, mitä on. Niin se on aika vaikeaa tässä nykymaailmassa. Kaikki pyörii niin kuin ruoan ympärillä ja juoman ympärillä ja kaikki sosiaaliset tilanteet. Tänäänkin on kaupungilla päivä, eli ihmiset on tehnyt dinnereitä pihalle, ulos, puistoon, joka paikkaan. Kaikkialla syödään. Koko ajan vaan syödään. Ja tässä rupeaa miettimään kaikkea sitä, että antaako ihmiset oikeasti kehon ikinä niin kuin levätä siitä syömisestä, että suolisto on samanlainen lihas kuin mikä tahansa muukin ja jos se on koko ajan niin kuin ylirasituksessa, niin ei se ihme ole, että niin kuin se palaa loppuun tavallaan. Ja ihmisillä on nykyään niin paljon suolistosairauksia ja kaikkea. Et kyllä mä uskon, että miksi aikaisemminkin vuosisatoja sitten on paastottu, niin on ollut ihan siis näyttöä siitä, että sitä tarvitaan. Eihän ihminen ole, se on tehty metsästämään. Ja eihän metsästäjillä ollut, tai silloin kivikaudella, niin mitään aikaa, että kauan siihen meni siihen metsästykseen, että kerran päivässä syötiin. Eli tavallaan semmoinen puolipäiväpaasto on niin kuin ihmisen semmoinen normaali olotila. Ja nykyään syödään koko ajan, ihan koko ajan.
koko ajan puputetaan jotain. Se on hampaille huonoksi, se on vatsalaukulle, suolistolle, kaikkea. Pitäisi olla aina se 4-5 tuntia syömättä. Mutta täällä yltäkylläisyydessä niin se on aika vaikeeta. Ja siihen on totuttu. Ja meikäläinenkin kyllä tykkää tuosta ruoasta sen verran, että tää on niinku todella vaikeeta tavallaan pidättäytyä siitä niinku syömisestä ja varsinkin siitä tavasta syödä. Ja varsinkin fitnessmaailmassa niin se kaikki pyörii sen treenin ja ruoan ja kaiken sen ympärille, että on sitä energiaa ja jaksaa. No kyllähän sen, mä tiedän, että mä jaksan ilmankin sitä. Mutta tavallaan se kehitys ja hyöty ja kaikki sitä miettii koko ajan sen ruoan kautta ja mikä on terveellistä ja mistä mä saan sitä ja sitä vitamiineja ja proteiineja ja kaikkea. Mutta nyt mä huomaan, mä oon 6 päivää selvinnyt ihan hyvin pelkällä mehulla, pystynyt treenaamaan, elää ihan normaalisti. No en ihan normaalisti, kyllä mä aika rauhallisesti tämän viikon ottanut, mutta ensi viikolla olisi kuitenkin tarkoitus ruveta tekemään ihan hommia ja kaikkea, niin kyllä sitä aika pienellä selviää sit kuitenkin loppupeleissä. Ei tarvitse syödä koko ajan. Jotta ei totuus unohtuisi, niin tehdään päivän liikuntasuoritus. Mitäs me tänään reenataan? Penkkipäivä, pissipäivä, lempipäivä, paras päivä, pääpäivä. Jehe. Nousi vielä penkistä, ettei tää nyt ihan mikään uuvutuskuuri oo, että hyvin on energiaa vielä treenata. Huomenta, 8. päivä. 8. päivän aamukävelyllä tässä. Hyvin menee. Ei mitään ihmeellisiä tuntemuksia muuta kuin, että taas mä näin hirveitä painajaisia siitä, että mä söin ruisleipää. Ja sit mä heräsin aamulla siihen, että ei apua, kaikki on taas pilalla. Mä oon taas syönyt. En mä oo syönyt mitään, mutta ilmeisesti alitajunta haluaisi syödä. Ja pelkää sitä, että sortuu. Vaikka ei mun mä oon jotain päättänyt, niin en mä sitten sorru, mutta ilmeisesti mulla on kuitenkin sellainen pieni pelko perseessä, että tää saattaa loppua koska vaan. Vaikka ei lopu. 8. päivä. Kohta ollaan jo puolessa välissä. Ei paha enää. Viikko tosiaan, tai tänään on 8. päivä. Salilla oli tänään vähän hiljasta, oli jotenkin energiat ihan loppu. Mut kropassa en mä näe kyllä mitään muutosta muuta kuin, että kaikki lihaspaineet on kadonnut ja nahka on sellaista niinku löysää. Mutta muuten paino ei ole tippunut kuin vissiin 1 vai 2. Mutta ei tää mikään laihutuskuuri olekaan, niin tällaiselle normaalipainoiselle ihmiselle. Tietysti jos enemmän olisi massaa, niin sittenhän se tippuisi ihan eri lailla, mutta ei pitää kauheasti oo. Nyt on niitä vaikeita hetkiä. Kattokaa tätä. Mun tekis niin mieli. Kaikkea tätä. Kaikkea just nyt. Hirveä nälkää. Nää on jotenkin vaikea päivä. Ja perusruokakaupassa oleskelu on kyllä niinku semmonen... täällä on mun superherkkuosasto. Mä näytän, mitä mä söisin nyt, jos mä haluaisin. Tai siis jos mä olisin normaalielämässä. Pähkinöitä,
Joo, ja sitten herkkupäivinä näitä pähkinöitä. Ei ne ole mitään pähkinöitä, mutta ihan sairaan hyvin. On myös pähkinä sisällä. Joo. Kunhan täällä fiilistelen, mitä en nyt saa syödä vielä. Mutta se mitä söisin sitten, kun 20 päivää on ohi, niin en ainakaan karkkia. Koska siitä tulee kauhea olo. Viime yönä mä näin unta, että mä söin söisin jotain ihanaa salaattia. Ihanaa salaattia. Tai humusta ja tai ihanaa siinä päällä. Se on tänään kaverin baby showerit. Ei pystynyt menee. Tänään tekee niin paljon mieli ruokaa, että oli pakko jättää väliin, koska en pysty mennä kattoo, kun toiset syö kakkua ja grilliherkkuja ja kaikkea ihanaa. Kävi vaan moikkaamassa ja antamassa halit ja no niin, eilinen vihdoin selätetty ja uusi ihana aamu. Toivottavasti tästä tulee vähän helpompi päivä ja taas pääsee siihen hyvään paastofiilikseen. Eilen tosiaan oli eka kerta, kun olisi oikeasti tehnyt mieli lopettaa ja niin kuin oikeasti lopettaa. Tosiaan kaverin baby showerit jäi tekemättä tai näkemättä tai syömättä. Ja olisi ollut kiva olla siellä, mutta tosiaan ei pystynyt menee. Ja siinä mä mietin, että onko tässä mitään järkeä, että jättää toiselle noin tärkeitä päiviä väliin sen takia, että itse tekee jotain puhdistuskuuria. Mutta siinä vaiheessa, kun tekee mieli lopettaa, niin kannattaa miettiä, että miksi edes aloitti. Koska se yleensä auttaa. Mä aloitin sen takia, että mun maha on ollut tosi kipeä viime aikoina. Mulla on ollut vatsan kanssa ongelmia monta vuotta ja paastot aina auttaa siihen. Ja mä haluaisin nyt kokeilla, että mitä tämmönen pidempi paasto siihen vaikuttaa, koska ne lyhyemmätkin on auttanut tosi paljon. Niin kyllä tässä on niin iso terveellinen vaikutus, että kyllä mä haluan vetää tämän loppuun asti. Mutta meille oli vaikea päivä, toivottavasti tänään on vähän parempi fiilis. Aamut on muutenkin tosi helppoja. Illat on ne vaikeet, mutta aamut menee aina ihan kivasti. Tästä on tullut ihan kiva pieni rutiini tästä mehuhakemisesta täältä torilta. Istuu aina hetken alas ja aurinkoa ja kattelee ihmisten viestittää ja nautiskelee aamupalasta. Niin mikäs tässä on aika kivaa. 10. päivä menossa. Mitä on tapahtunut? No nyt on kahvihimot lähtenyt. Sitten on se makeen himo lähtenyt. Tai se tavallaan semmonen energianvajeen karkkihimo, örvelys. Sitä ei enää oo. Mutta tosi hyvä fiilis. On energiaa. Kaikki aistit on parantunut. Mikä ei tavallaan ole aina niin hyvä asia kuin hajuaistin kanssa, että kiva mennä johonkin ruuhkaseen junaan tai johonkin, kun siellä spurkut tai hiki haisee, mutta nyt haistaan sen paremmin. Ja tuntuu, että näkö on selkeämpi, ei ole enää sellaista sumeeta, että näkö on selkeämpi, parempi. Silloin kun väsyttää, niin tulee uni heti, ei ole semmoista, että tarvitsisi pyöriä, eli uni on tosi sikeetä ja hyvää. Ja tästä on ihan sairaan kiva jatkaa tää 10 päivää, koska nythän tää vasta tavallaan alkaa. Nyt ne kaikki vierotusoireet ja muut on ohi, niin nythän se puhistus vasta niinku todellisuudessa lähtee käyntiin. Nyt on se suurin kuona-aine saatu pihalle ja nyt ruvetaan puhistaa niinku vähän syvällisemmin. Siistiä, taas siistiä. Huhhuh, kyllä hieronta ja kävely teki kyllä tehtävänsä. Meikäläinen on ihan pihalla. Pää on aivan sekas eikä uskalla nousta, kun minä on pyörtyä. Et kyllä nyt kuonat ja mössöt lähti liikkeelle ja
menee taas päähän asti. Hyvä tää tekee varmasti, mutta nyt on siis todella huono olo. Ei kyllä uskalla tänään enää mitään rehkiä. Tänään on ihan taas sohva meininki loppupäivän, mutta vitsi mulla on hyvä fiilis tästä. Mä uskon, että tästä jää kyllä ihan mieletön kokemus jo tässä vaiheessa. Että mä uskon, että puoliväli kun on saavutettu, niin kun se huono osuus on poissa ja nyt alkaa sitten se fiilistely siitä, että miksi sitä tekee. Mutta äskeinen euforinen olo on siis tipotiessään ja nyt on pää ihan sekaisin ja oksettaa ja pyörryttää ja kuonat jyllää tuolla kropassa, mutta ihanaa, mä puhdistun. Päivä 11. Nyt on en tiedä mikä on, mutta viime yö meni vähän huonommin. Mä en oikein nukuttua. Mä nukuin jonkun 3 tuntia koko yö aikana ja jotenkin ihan sairaan ylikierroksilla ja täytyy ottaa tää päivä vähän iisisti, ettei tuu huono olo, mutta onneksi täällä on nätti ilma ja voi ottaa vaikka aurinkoa. Perus aamulenkki. Like every day. Ihan hyvä fiilis vielä. Se miksi mä viime yönä varmaan nukuin niin huonosti, niin oli varmaan kun söin siis tyroksiinilääkitystä ja jos mun kroppa on alkanut nyt toimimaan eri lailla ja kilpirauhanen onkin sieltä vähän niin kuin herännyt henkiin taas ja ruvennut toimimaan paremmin, niin täällä paastolla voi olla hyvinkin osuutta asiaan, koska kyllähän kilpirauhaseen vaikuttaa hirveästi kaikki ruoka ja elämäntavat ja kaikki stressi ja muu. Ja toki mun ruokavalio on normaalistikin semmonen, että se sitä kilpirauhasen vajaatoimintaa aktivoisi, mutta ehkä mä oon nyt niin poistanut kaikki sieltä semmoset häiritsevät tekijät sille kilpparille, että nyt se tavallaan rupeaa nostaa taas päätään, koska kyllähän se on semmonen elin, mikä aktivoituu ja välillä sammuu ja näin, niin ehkä se sieltä rupeaa heräilee henki, että tällä todellakin on joku suurempi merkitys tälle mun paastolle ja mä uskon, että se jää tosi hyvä juttu. Että täytyy lääkärin kanssa sitten miettiä, että jos nämä kaikki perusoireet kun on nyt poistunut, eli väsymys ja semmoinen voimattomuus ja kroppa on tosi raskas ja nestettä kerääntyy ja kaikkea tämmöistä, että mitään niitä ei enää oo. Et kroppa ei kerää nestettä ja mulla on tosi kevyt ja hyvä fiilis ja tavallaan semmoinen, että musta tuntuu taas, että tää on niinku mun keho. Eikä joku vieras sairas, missä mä en niinku tykkää olla. Että suosittelen myös kaikille, kellä on kilpirauhasen vajaatoimintaa, niin testaamaan tätä, koska ainakin tällä hetkellä on tosi hyvä. Mä oon menossa mittauttaa arvoja vähän ajan päästä, että sitten näkee, että onko se niinku ihan oikeasti toiminut, että se ei ole vaan niinku tuntemuksissa, mutta mä uskon kyllä enemmän siihen, miltä musta tuntuu, kuin siihen, mitä ne arvot näyttää, koska ne on vaan viitearvoja. I'm happy. Ihana kesäpäivä tulossa ja ei voisi olla parempi fiilis. Ensinnäkin olla paastolla, katsella näitä maisemia, tätä ihanaa rauhoittavaa merta. Helsinki on aika kaunis näin kesällä. Päivä 12, mehut haettu, nyt treeneihin. Hyvä fiilis.
kaikin puoli sairaan hyvin nukutut yöunet ja ei mitään valittamista. En ole pitkään aikaa punninnut paljon painoa, niin katsotaan tästä nyt 12 päivän vaikutus, tai onko vaikutus. Ei. 2 kiloa, eli pelkkiä nesteitä. Valmentajan kanssa nyt tosiaan treenattu ja voimatasot on pysynyt edelleen ihan samanlaisena, että se on jännä, että vaikka ei mitään kiinteintä ruokaa tai niin sanottua proteiinia, mitä normaalisti syön, niin en ole syönyt ollenkaan, niin eipä nämä lihakset taida mihinkään ainakaan 18 päivässä hävitä, että kyllä tää niin kuin jatkuva treenaus on tehnyt ihan hyvää. Mä oon tässä päiväkävelyllä, hoitelin vähän työasioita, niin kävelen takas tänne keskustaan. Oli ihana hiostava ilma, että saa nähdä, pyörtyykö jossain välissä, mutta päivittäinen happihyppely tekee kyllä hyvää, että tässä on ainakin peruskuntoa tullut tehtyä, että jos ei muuta, että jos ei nyt voimatasot tai muut ole yhtään kehittynyt, niin ainakin peruskunto ohenee tässä paaston aikana ja koko ajan on vaan parempi ja parempi fiilis. Ja valmentaja sanoi, että näytän erittäin hyvältä ja terveeltä, joten ainakin ulkoisesti alkaa olemaan hyvä meininki. Oikein hyvää huomenta. Päivä 13 ja mä haluan näin ihan aamun alkuun sanoa, että mä oon niin onnellinen, että mä lähdin tähän. Mä oon ylipäätänsä ihan sairaan onnellinen tällä hetkellä. Että jos joku vielä väittää, että suoliston terveydellä ei ole yhteyttä mielenterveyteen, niin se valehtelee, koska nyt kun mun vatsa voi tosi hyvin, mun keho on tosi kevyt ja virkeä ja seesteinen, niin mun mieli on ihan samanlainen. Mulla on sellainen fiilis mun päässä ja mun sydämessä tällä hetkellä, että ihan kun mä olisin vasta rakastunut, vaikka en oo, paitsi ehkä elämään ja itseeni uudestaan. Mulla on niinku ihan sairaan hyvä olla niinku itteni kanssa, mikä on niinku siis todella yllättävää, että paastosta voi tulla tämmönen olo. Koska olen aikaisemminkin paastonut ja kyllä mä tiedän, että se euforinen fiilis tulee siitä kehon hyvästä olosta ja siitä, mutta nyt kun mentiin pidemmälle, niin en mä ole koskaan kokenut niinku tällaista rakkauden tunnetta ilman niinku ihmissuhdetta. Että tää on ihan mieletöntä. Siis mä oon niin onnellinen, että mä en ole hetkeen tai ehkä koskaan tuntenut mitään tällaista näin hyvää fyysistä oloa, mikä tekee mielenterveydelle näin hyvää. Että muualla maailmassahan paljon käytetään paastoa myös niin kuin mielenterveyshoidossa. Ja mä voin 100% vannoa, että se toimii, koska tavallaan semmonen... Mulla oli hyvä olo jo ennen tätä paastoa. Mä olin tosi onnellinen ja tyytyväinen mun elämään, mutta tällä hetkellä niin mä oon ihan uusissa sfääreissä. Musta tuntuu, että mä näen maailman ihan eri tavalla kuin pari viikkoa sitten. Mikä kuulostaa tosi absurdilta. Mutta kaikki on positiivista, elämä hymyilee. Ihan semmonen leijuva fiilis. Että onkohan tää nyt sitä naturally high meininkiä, mistä aina puhutaan. Ehkä mä oon päässyt siihen. Päivä 14. On tänään tämmöiset bikinikuvaukset. Ne vaan, niin kuvaan tätä paastodoktoria. Mikä paastodokkari? Vittu, turhaa hommaa vetää jotain mehua. Syökää mäkkäri, syökää kanaa.
Syökää kanaa. Se on jonkun mielipide. Mun mielipide on, että tää on ihan sairaan siistiä. Ei. Hohojaa jotain mehuloja. Hohojaa. 14. päivä. Taas maailma pyörii ruoan ympärillä. Täällä on joku maailmakylässä ruokafestari meininki. Saa nähdä miten kuola kohta valuu, kun päästään tonne Keski-Euroopan kohtaan, kun siellä on kaikkea Italia, Kreikka, juustomeininkiä. Nämä Suomi-hommat nyt ei kiinnosta juurikaan. Mutta täällä ihana juusto-osasto. Maistusko? Mitä? Maistus. Ihan ok. Täällä sais kaikkea maistellakin, mutta jätetään nyt ehkä vielä maistelemaan. Aika hyvän näköistä patonkia ja rinkeliä. Ai mitä, Saksa kiinnostas vai? Currywursti kiinnostas. Makkaraa. Täällä on tää meikäläisen lempikoju, eli kuivatut hedelmät. Kyllä. Oi, kattokaa miten ihania. Tai mites tää? Candy Fruit. Moro, maistusko tommonen suklaakuorutettu omena? Pikkasen hyvältä. Kattokaa. Ihanaa. No niin, vähin käy ennen kuin loppuu tääkin matka, nimittäin tänään olisi 15. aamu ja tänään ruvetaan syömään jo rasvoja, eli öljyjä. Eli tavallaan se pelkällä mehulla niin loppuu tähän päivään ja tästä ruvetaan sitten pikkuhiljaa palaamaan normaaliin ruokarytmiin, eli seuraavat 5 päivää niin pikkuhiljaa laitetaan sinne noita kiinteitä ruokia, ensin ihan niitä samoja mitä niissä mehuissa on, eli voi syödä vaikka 1 omenan päivässä tai porkkanan tai jonkun, että se maha vähän tottuu niihin kiinteisiin ja sitten päivällä 20 niin sitten voi syödä jo ihan oikean aterian. Mutta mitä kaikkea tähän mennessä on tapahtunut, niin mun makuaisti on ihan täysin muuttunut, se on parantunut, mä maistan tosi hyvin kaikkia eri ainesosia, esimerkiksi mehusta, mitä ennen oli vaan peitty ne pienet maut siellä ja sitten mun näkö on parantunut, mun kaikki aistit on parantunut, kuulo on parantunut, näössä sen verran, että ennen oli vähän sellaista sumeata ja muuta, vähän semmoinen aivosumun tapainen, niin nyt kaikki on tosi kirkasta. Et se on ehkä suurin, mitä mä oon huomannut, että mulla on skarppi näkö. Ja mä oon paljon onnellisempi. Mulla on tosi hyvä olla mun kropan sisällä, mulla on kevyt olo, mulla on terve olo. Niin kuin koko ajan. Mulla ei ole semmoista ihmeellistä vatsanturvotusta iltaisin, mitä on ollut jo pitkän aikaa. Ei ole vatsakipuja, minkä takia mä tähän koko hommaan lähdin. Ja ruoansulatus toimii normaalisti, vatsa toimii normaalisti, mikä on mulle hyvin vieras käsite, mutta nyt toimii. Ja mä oon paljon rauhallisempi, mulla on kirkkaat ajatukset, mä en sekoile, mä en stressaa. Mulla on semmonen rauhallinen, varma fiilisolotila koko ajan. Ja ihmiset on antanut hirveästi positiivista palautetta. Ne on sanonut, että mä vaikutan tosi onnelliselta ja levolliselta ja
ja et kysynyt, onko mä rakastunut ja kaikkea. Et kai se, niinku se hehku tai semmoinen hyvä fiilis, niin se niinku huokuu sit niin paljon ulospäin, että ihmisetkin sitten huomaa eron. Että se ei ole vaan niinku mun pään sisällä tai mun fiiliksissä, vaan se ihan huokuu niinku ympäriinsä ja se on niinku hyvä asia. Et ehkä jos kaikki maailman ihmiset paastois yhtä aikaa 20 päivää, niin muuttuisikohan tämä maailma vähän rauhallisemmaksi ja paremmaksi paikaksi elää? Ehkä. Koska kaikki semmoinen viha ja negatiivisuus ja muu, niin se on niinku lähtenyt pois. Niinku vaan on tosi hyvä olla. Et kyllä se niinku suoliston terveys vaikuttaa ihan hirveästi siihen niinku mielenterveyteen ja rauhaan ja semmoiseen varmuuteen itsestään. Ja sekin varmasti mikä on, niinku, että ihminenhän tarvitsee onnistumisen tunteita. Ja tavallaan kun sä lähet tähän, ne pari ensimmäistä päivät on semmoista, että ei hitto, että en mä pysty tähän, mä en mitenkään pysty tähän. Mut sit kun sä onnistut päivä päivältä, niin joka ilta sulla on se onnistumisen fiilis. Mikä harvemmin nykymaailmassa on, joka päivä tulee kaikkia ihmeellisiä epäonnistumisia ja kaikkea pettymyksiä, mutta tässä sulla on ainakin se yhden päivän varma onnistuminen, että joka päivä sä onnistut varmasti jossain, kun sä pysyt vaan siinä paastolla. Ja mikä sen helpompaa on oikeasti, kun sulle annetaan ne mehut, sä juot ne, eikä muuta. Yksinkertaisesti. Ei tarvitse miettiä ruokaa, mitä söisi, ei ole yksi stressi päivästä pois, että mitä söisi ja monen aikaa ja koska ja kenen kanssa. Ei tarvitse miettiä. Kaikki on valmista. Hyvin yksinkertaista. Helppoa. Et jos mä pystyn tähän, niin kuka tahansa pystyy tähän. 15 päivää, se on aika pitkä aika olla syömättä, kun sitä niinku oikein miettimällä miettii. Normaalisti on syömättä 3 tuntia, maksimissaan 5 tuntia päivässä. Ja silloinkin tuntuu, että ei vitsi, mä kuolen. Tää on tossa mihinkään kuolekaan. Tavallaan jos ajattelee 15 päivää, se oli 2 viikkoa. Yli 2 viikkoa syömättä. Se on hurjaa. Näin jälkikäteen ajateltuna, mutta tavallaan kun menee päivä kerrallaan, tunti kerrallaan, joskus jopa minuutti kerrallaan, niin kyllä se jaksaa. 15 päivää tällä pelkällä vararavinnolla, niin selviää näköjään ihan hyvin näin normaalipainoinenkin ihminen. Ainoa minkä mä oon tässä huomannut, että mitä niin on semmosia tapoja, esimerkiksi, että jos sä teet vaikka toiselle ruokaa ja sun sormiin tarttuu jotain ruokaa, niin sä automaattisesti meinaa syödä ne. Tai juokee, että ei hitto, en mä voikaan syödä näitä. Tai jos kaupassa on maistiaisia, niin meinaa automaattisesti mennä ottaa sieltä se yhden. Tai että jos joku sanoo, että hei, haluatko ilmaisen karkkipussin, niin sä meinaat ottaa sen. Sitten että ai niin, en mä voikaan ottaa. Tai tarjoaa suklaata tai jotain. Ja automaattisesti ensimmäinen, että tästä ihanaa, ai niin. Että kyllä tää syömisen kulttuuri on täällä kyllä aikamoinen. Et maailma kyllä pyörii niinku ruoan ja juoman ympärille, se on kyllä tässä huomattu. Mutta välillä on hyvä tehdä pieni stoppi siihen ruoan kyllästyttämään maailmaan ja ottaa vähän tämmönen aikaa itselle ja niinku tässä oppii itsestä aika paljon. Just niitä omia huonoja tapoja ja rekisteröi ihan eri lailla kuin aikaisemmin. Ja varsinkin niinku, että viikon kaikki pystyy esittämään jotain, mutta sitten kun mennään sen yli, niin se vasta eka kertaa niin opit tuntee ittees ja kroppaas ja kaikkea. Tämä on kyllä hyvin avartava ja hyvä kokemus, että suosittelen kyllä ihan kaikille. Et jos painonhallinnan kanssa varsinkin on ongelmia, niin tässä niin tosi konkreettisesti näkee sen, niin kuin, että missä mennään vikaan. Et normaalisti on niin sokaistunut sille omalle käytökselle ja tavoille ja kaikille ja ajattelee, että en mä tee mitään semmoista, ei mulla ole semmosia ongelmia. Tässä huomaat, että sä napostelet jatkuvasti jotain
Ja sit ihmetellään, että mistä ne kalorit tulee tai miksi on huono olo tai miksi on maha aina kipeä. Vaikka ei muka syö mitään, mikä ei kuulu omaan ruokavalioon, mutta sitten yhtäkkiä huomaakin, että on syönyt pitkin päivää kaikkea, mikä sinne ei kuulu, vaan kun vähän maistaa. Ja tässä kyllä pystyy putsaamaan sen oman ruokavalion tosi hyvin. Ja tästähän on helppo sitten aloittaa yksi ruoka kerrallaan, kokeilee, että mikä sinne elimistölle sopii ja mikä ei. Ja ainakin selviää ne allergiatkin ja ne yliherkkyydet tässä korostuu varsinkin. Ja elimistö kun on rauhoittanut, niin tästä on helppo jatkaa sitten ihan uudella ruokavaliolla. Huomenta. Se olisi aamu 16. Täällä taas reippailemassa aamulenkillä. 16 samanlaista aamua on ollut. 16 aika ihanaa aurinkoista aamua ollut. Sattuu hyvään saumaan tää mun paasto, koska ilmat on suosinut kyllä ihan koko ajan. Tänään saa eka kerran kiinteitä safkaa. Oon jokseenkin innoissani ruuasta. Vaikka ehkä olenkin päässyt niin maallisten asioiden yli kuin sellainen yltiösyöminen, niin kyllä mä silti vähän ootan sitä tämän päivän avokadoa. Mutta ennen sitä niin aamupalalle sitten vähän pidempi kävelylenkki, täällä on aivan ihana sää. Tehdään tästä hyvä päivä. Ihana Helsinki. Helsinki on kyllä kaunis tälleen kesällä. Mikäs tästä dallaillessa vähän pidempää lenkkiä. Ajattelin tehdä tänään sellaisen parin tunnin kävelylenkin. Juosta mä en oo oikein uskaltanut tämän koko paastoaikana, niin ettei vaan tuu sit liikaa rasitusta ja mitään vakavempaa, että kuitenkin pitää liikkua, mutta siten järjellä ja kevyesti, niin kävelyt on ihan hyvä. Vähän pidemmät kävelylenkit, niin tulee edes kunnolla hiki ja aineenvaihduntaa liikkeelle ja raitista ilmaa ja hyvä fiilis. Ja taas pyöritään ruoan ympärillä, nimittäin tänään on ravintolapäivä, eli kaikki saa perustaa ravintolan yhdeksi päiväksi. Ja taas koko päivä pyörii ruoan ympärillä. Kaikkea erilaista ruokaa, katukeittiöä, ruokaa, juomaa muutamalla eurolla. Ja ihmiset taas vaan syö koko päivän. Tässä 16 päivän aikana on varmaan ollut 4 erilaista ruokajuhlaa, että kyllä me eletään tämmöisessä yltäkylläisyydessä, jos vois sanoa. No niin, siinä se olisi kuukauden ensimmäinen kiinteä ruoka-ateria. Tästä lähtee. Avokadoa. On se niin hyvä. Kyllä pureskeleminen on vaan niin siistiä.
Päivä 17. Tänään tuntuu niin kuin eka kertaa tosiaan siltä, että mua kiinnostaa treenata yhtään. Tosi väsynyt laiska fiilis. Ei se mitään. 2 tuntia joka päivä on vedettävä, niin lähdetään vetää se ensimmäinen tunti. Halusin tai ei. Nyt mä haluaisin kertoa sellaisen yhden ehkä maailman hienoimmista jutuista, mistä tässä paastossa on ollut apua. Tää on ehkä miehille vähän ällöttävää, mutta tää on tärkeä asia. Nimittäin kuukautiset. Ne alkoivat tämän paaston ansiosta. Eli mun hormonitoiminta on käynnistynyt jollain uudella tavalla, eli mun elimistö on vapautunut niin sanotusti, eli se ei panttaa jotain. Eli mulla ei ole ollut kuukautisia, tähän mä sanoisin, moneen vuoteen. Ja nyt ne alkoi. Eli jotain mun hormonitoiminnassa on lähtenyt käyntiin. Mun kilpirauhanen on ehkä nimenomaan lähtenyt uudelle raiteelle, eli aktivoitunut. Se voi olla syy. Elimistö on stressittömässä tilassa, se voi olla syy. Mutta siis tää on ihan huikeeta, että jos joku vielä miettii, että miksi ei paastoaista, että siitä ei olisi hyötyä, niin tää on aika mun mielestä hyvä hyöty. Koska aina pitäisi olla vähän huolissaan, jos ei kuukautisia oo, niin nyt on. Ja olen enemmän kuin iloinen. Harvemmin naiset on näistä asioista iloisia, mutta mä oon iloinen. Ne alkoi nyt ja en vois varmaan olla niinku terveempi. Mahtava juttu. Ihana aamu. Nyt on taas päivän treenit tehty ja tein tänään sellaista verihuuhtelutreeniä, eli semmosen koko kropan 100 toistoa, 1 sarja aina per iso lihasryhmä. Ja ihan hyvä olo. Ainoa mitä mä ootan niin tästä huomisesta eteenpäin, niin pääsee taas treenaamaan kunnolla. Ja mä menen fiilistelee vähän luomukauppaa. Jos kaikkea ihanaa täällä onkaan. Päivä 20. Se olisi viimeinen aamu tänään ja sen kunniaksi mä ajattelin mennä nyt juoksulenkille. No juossut 20 päivään, niin ihana päästä oikein kunnolla hikoilee ja tähän se päättyy. Mahtava matka ja hyvä fiilis ja puhdas olo ja rauhallinen olo. Ei voisi olla parempi tapa viettää elokuuta kuin paastossa. Jos joku miettii, niin voin kyllä kaikilla lämmöllä suositella.